Luxi ja Cockmuffin. Hyi vittu. Vaikka Cockmuffin on vähän niinku kuollut. Ai vähän. Sillä on klariity. Täh? Niin. Se safe. Joo. Joo. Siis katsottu Cockmuffin on. Nämä on molemmat siellä nyt. Seconds until minions spawn. Minun. First blood. Kato, ei se osaa päättää. Siis pro-frapsi. Mitä te nyt muka teette siellä heti? Ei se uskoa kuitenkaan tulla, niin mä menen käymään peississä. Uskallaan oikeastaan itekin ottaa suoraan kengään. Report. Report, kato. Minions have spawned. Niin sanoo meidän. No Leona mikä tahansa on Soulstrongimo. Ihan sama, onko se joku Vasona, niin se tappaa. No just nämä on ehkä kovimmat, mitkä pääsee niinku jollakin skillillä suoraan niinku lähelle kiinni. Lähelle kiinni. Mitähän osaisi se selittää? Niin. No niinku just taloon hyppää sillä homolla ja Etzereellä on se LMA flash. Niin, ja sitten Assevan hidastusta ja Arrovi. Ja homo. Ja pippeli. Sekin. Ja Kalsarit. Kalsarit. Vitun Ashe, kun vetää vaan kalsarikämmit. Kai tää on niin harassin kuulosta, kun tästä kuulokkeesta kuuluu äänet. Kuulostaa harassi. Kato. Ja. Kato kun ne luulee, että mulla olisi taas joku. Ei, mä en ottanut Eetä, vaan mä otin jonkun paskan V. Koska se jotain aina tuplava ja heti jalaa. Heti täällä, kun me ei ota sut äskenkään tappoa, jos mä jos ostun. Onko ihan varma? Ei kun mä oon Jorma. Käyn vardaamassa. Selvä äiti. Se on Drakoni. Tiedoksi kaikille. Saatana. Varmaan ensimmäinen kerta, kun se ei ampunut minua tuolla. Oi hei. Paska. Hei. Miksi mun Spotify lopetti huutamasta? Joku sanoi sille hiljaa. No on hiljaa. Kato tota. Haha. Pitäisikö sitä mennä vasta? Mihin se menee? No se kävi vardaamassa. Kato kun hyödyistä vardit mulla kun... Nähtiin, että se on... Slided. Kato, mä mukaan hyökännyt sen kimppuun niinku sellainen niinku sellainen. Obvious. Niin, että mä en mukaan ois siellä. Ai. Nyt! Mihin se nainteessa nyt meni? Tässä. Tai siis... Ai. Siis ai. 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 Hetkinen, miksi en tappanut kumpaakaan meistä? En tiedä.
Mä vaan vähän uhkaa. Varo. Minioni. Vittu. Ja Sakari käy. Ja se kuoli se Sakari. Hyvin Sakari toi. Sakari tosi hyvin toi. Haista sinä mursu paska, mä haluaisin tapoa. Okei. Haista Sakari. Ai. Let it rain over me. No kuule tuu tänne, niin mä vedän mun kultaiset suihkut over you all, vittuu. Miau. Nyt mä tapan ton miaun tuolta. Siis toi on aika nopea toi. Oliko mateilee tuolla menee? Siis pitäisikö me mennä täältä ja tappaa vaan? Ai tappaa vaan. Kas kummaa. Jormaa, huimaa. Siis mennään yli. Mennään vaan. Missä se toinen? Mä oon varmaan lopuskas. An enemy has been slain. Ai se on tapo. No, ilmeisesti. Mulla ei oo cooldownea, niin... No kävin tuossa vielä juoksemassa, että me ei saa sen varmasti perkelee. Vittu kun ei saa enää puhuakaan, kun niin vittu ounake meno. Mä afkasin tossa vittu midipuskassa ku 100 viikkoa. Miksi? No koska mä oon niin paska. Vuoristi mulle reveellä. Osaanko me mukaan syödä potia? My stereo don't play love songs at all. Mä ostan Kalle ihan sulle vittuullakseni vaan snowball-itemi. No niin. Katsotaan. Tapetaanko? Tapetaan. Siis toi OP-ahri nyt vaan hyppii tuolla taas ja tappaa kaikki. Niin mä tuollakin. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Kato kun se vaan muokkaa. Siis pro-kokjavi. Ja missiosta Oi vittu. Tiedätkö mitä mä... No joo, ihan saa. Siis aivan sama. Meinaatko se kuolla sillä? Vähän ajattelin. Hienoa. No niin, ja Worst Jungle Reveer on puskemassa majalla näin. Kai nyt. Mene helvettiin. Niin mä teen näin. Ja näin. Ja noin. No. Onneksi tuo Lux on kuten 4 leveä. Lux! Niin. 4-levuinen. Mun mielestä se on 7. Apua! Meidän Luxi on 4 leveä. Siis itse Luxi. Perkele. Siis mikä vittu siellä? Joku nikkaturne. Joo, ei mitään. An enemy has been slain. Vittu kun siellä vaan saat kaikki tapoa. Kaiken tapon vei. Se on muuten joku se... Mitä se snowball-itemi maksaa? Aha. Missä puskassa? Kun me ammuu tuota vuoroa. Kato Nocturne. Kato nokkoa. Mennäänpäs vasta. Ai vastaan. Joo, Nine-Tailed huorakin tullut. Voi vittu. Darkness. Kalle. Miksi me ei jahdattu sitä kun Kato kun me tapaa. Ei! Ei! Kappas vaan. Katos vaan, kato.
Katos vaan kato. Katos vaan kato. Katos vaan kato. Katos vaan Murseli. Katos vaan kato. CV. Menee kaikki frame. Ei mitään, ei tarvi enää. Ei tarvi enää varmaan, kun mä oon kuolleena, kun sä sanoit. Plusit mun 10 se. Mitä se tekee? Ja hädannut myös. Joo. Siis tuo luksi on vieläkin 4. Totta kai. Onpa niin paljon Sionia, että mä en oikein edes ymmärrä. Meikä ostaa mulle poikaystä. Meikä ostaa Jari. Ihanaa. Miksi sen nimi on Jari? Koska Jari on mun poikaystä. Siis mitä siellä luulet? No mut kun et saa Roosa. Ai en vaan. Et. Siis minun täytyy kakata kesken. No mut... Kalle täytyy kakata. Se on se vuoksi sitten kai. No kai mä sitä niinku lähdin hakeekin. Katsotaan to. Minun tappo. Ei ole se. Se ei sua. Ei vissiin paljoa kiinnostanut. Ei vissi. Mä käyn vardaamassa tän jälkeen. Otan Dragoni tämän jälkeen. My stereo don't play love songs at all. My stereo. On se mukaan disconnectas. En usko. En mäkään oikein. En usko. Jade. Mun! Sanois assisti. Tupla huu. Kuoro. Hei, täällä on joku ahri.